poimin tosta ammukset talteen kanssa. Ja sit kiivetään tänne ylös. Pitää mennä vääntää yhtä vipua. Mulla kesti tänkin löytämisen ihan mielettömän kauan, kun se siis ei mun mielestäni... Se ei millään tavalla niin kuin näkynyt täältä muiden roskien joukosta se vipu, mitä kuuluu mennä vääntää niin semmosena, että se olisi joku sellainen, jolle pitäisi tehdä jotain. No, onhan se tietysti vähän erinäköinen, mutta se on niin, niin oudossa paikkaa totaalisesti ja... niin kuin silleen. Tein sitä niin kuin ikinä ajattelisi, että hei, tuota kuuluu mennä vääntämään. Ja toivotan, että tää menee yhtä helposti, miten Xboxilla, eli pysytään täällä vaan piilossa ja... ammutaan näitä noihin tyyppeihin. Niillä on aseina kuitenkin vaan haulikoita ja muita paskoja, niin ei kaukaa ridikkiin tee mitään vahinkoa, et... aika kepposia tai hepposia aseita niinku ridikkiin vastaan kaukaa. Hetkonen, kyllähän niitä nyt enemmän tuli. Tuossa vasta ollut kuin kaksi tyyppiä. Mä muistan, että niitä tuli ainakin niinku... ainakin neljä. Miks ne sit tosiaan tullu enempää, ha? Mä en tiedä. Se on toi ihan varmuuden vuoksi, vaan jos sieltä nyt tuleekin yhtäkkiä. Niin ja sit jos tätä näin, tätä putkea pitkin seuraa tonne ylös, niin sieltä löytyy kans semmonen bounty-kortti. En minä jaksa sitä käydä poimimassa. Okei. Onks tuolta tullu yksi äijä? Ah, siinä on yksi äijä. Hoidetaanpa se pois tälleen kivasti. Noin. Tarvitsis sittenkään välittää enää sen enempää. Sitten mennään... Ahaa, mutta... Noin, hoidetaan paskahämis pois tieltä ensin. Siellä on toinenkin. Putosko se? Jep. Sitten mennään vaan eteenpäin kivasti. Mikä se ollut tää oli? Hitto, mä en muista enää tällaista. Mitä tästä tapahtuu? En tiedä, mutta mennään tälleen varovasti. Varovasti. Tästä varmaan tulee uusi latausruutu. Jep. Katsotaan, jos mä onnistun pelaamaan nyt yhdellä istumalla loppuun asti, ettei tässä kovin paljon enää ole. Kuitenkin päästiin niinku Ateenaan sisään jo, niin kaikki niinku se kurin osuus on niinku mennyt jo periaatteessa. Need to pick up the pace. Joo, nyt ollaan ihan kohta Ateenassa taas. Kerros, löytyykö täältä mitään sellaista, mistä oli jotain hyötyä? Ei. Tuolta päältä varmaan saattaisi löytyä jotain, en minä tiedä. En jaksa jäädä kattelemaan. Okei, niin nyt ollaan täällä alueella. Vaihdetaan asetta. Otetaan toi mieluummin käyttöön. Ja sit valmistaudutaan räiskimään. Odotetaan, että ne tyypit tulee tuolta. I'll blow your head off. There's no escape. Kyllä siihen päähän on vaikea osua. Ei saatana. Fuck you. No, fuck you. You're fucking dead. Noin, kuolihan se! No noin! Kyllä siinä kauan meni, helvetti. Otetaan toi ase käyttöön. Ammutaan tää jätkä kaukaa täältä jo. Toi ovi menee kiinni, kun sinne lähtee niin kuin menemään, joten täytyy mennä tätä kautta. Hetkonen, nyt on muista väärältä tuohon. Mikähän toi ylempi oli? Ai niin kuin se pitää kahdella tavalla. Niin kuin kiinni vai mikä tuo ylempää? Mä en tota huomannut, kun Xboxilla ei tota ylempää. Niinku tommosta. Mikä toi nyt on? Tommonen luukkujuttu. Haluan tietää, että niinku, onko se jotain erikoista? Vai? Ilmeisesti se tikkaat oli vaan kiinni niinku kahdella tommosella. Näh, ei mitään. Ihmeellistä siinä. Sit mennään. Pompitaan täältä näin vähän sen ja... niin päin pois. Wow. Vittu, toi oli lähellä.
se oli lähellä. Se oli pirun lähellä. Melkein tapoin. Ai. Hitto, miten mä en tota huomannut tuolla ylhäällä. Saatana närsyttäviä nämä hämähäkkirobotit. Kuten tuossa äsken näkyi, niin yksi tommonen luoti tommosesta vitun robotista tekee niin mielettömästi vahinkoa. Onks tuossa? Tuossa on ainakin. Noin. Onks niitä enempää? Onks tuolla? Ei. Kyllä täällä ainakin yksi on vielä jossain semmoisessa paikassa, mitä mä en nyt tästä näin näe, mut... Kyllä sen siis huomaa, kun kuuluu semmoinen skoik ja rupee ammuksia tulee niska. Doing. Katso taas. Mä en halua kuitenkaan tappaa itteeni. Ilmeisesti täällä nyt ei oo enempää niitä, ei. Ei näyttäis olevan. Joten... Mennään vaan eteenpäin rohkeasti. Oliks tää oikeas mun? Wow. Nyt mä oon tässä. Toi ovikin meni vasta nytten kiinni. Kuitenkin poimitaan vähän kestoa takas ja... Kestoa takas ja... Katsotaan, otetaan sit toi ase käyttämään. Mä luulen, että se on... Seiken Knife! Ota... Se se on? Mitä vitus se on? Tapoinko mä mukaan sen oikeesti? En. Mä voinut sitä tappaa noin näkkiin. Ai, sä menit sinne piiloon! Tuo olit sääkin oikein kiva tyyppi, perkele. Ammutkin mua vielä kerran, niin menetin mielettömästi kestoa, joten täytyy mennä backtrackingilla hakeen lisää, kun siellä kerran on melkein täynnä toi saatana nanomedi. Nanomedia-asema, niin mikäs siinä? Ja nyt mennään takaisin päin. Mitäs tän jälkeen tulee? Jep. Okei, oliks se... Ai hei! Katsotaas sit, mennään tälleen vähän rauhallisemmin. Tuolla on yks. Ai, sit katsotaan vasemmalla. Ei, siellä ei ollu. Tuolla kauempana on jossain yks, mut mä en oikein näe sitä. Tos näkyy toi... Mitä? Perkele. Oh, vittujen kevä. Perkele. Vittu ridik. Helvetti, noi tuli niinku totaalisen yllätyksen. En muistanut yhtään, että tommoset saatanan dronit hyppäs sieltä niskaan. Saatana. Okei. Hitto, en minä kyllä jaksa enää takas mennä hakemaan mitään nanomedipaskaa. Mä menen eteenpäin vaan mieluummin. Ei, multa jäi... mä en oo totakaan hakenut nämä Xboxilla. Hetkonen. Tuolla on tommonen hämisrobotti. Vittu! Squeak! Okei, siitä... Vittu ridik, ammu sillä. Jumalauta! Vittu nyt vituttaa. Noin, saihan mä sen pois pelistä. Kuoliks se? Kai se kuoli sitten. Okei. Okei, ammutaan sinne yksi. Sinne toinen. Hoidetaan kummatkin pois pelistä saman tien.
Kai se sitten kuoli. Ilmeisesti. Täällä on varmasti lisää niitä spider-paskoja. Mä en vaan näe niitä nyt.